tervetuloa uuden videopariin. Mun nimi on Ken ja tänään lähdetään jatkamaan tämän Chaserin kimpussa. Sellaista johtosarja uudelleen vetämistä tuolta niin sanotusti eri paikkaa pitkin. Ja ne on niinku tän päivän tehtävälistalla ensimmäisenä. Lähdetään tsekkaa, että mitä saadaan aikaiseksi. Jos joku on Mark 2 itsettäkö satasen etupuskuria ja takapuskuria vailla, tässä olisi niinku kaksi väriset mulla ylimääräisenä. Sovitaan joku hinta ja tässä olisi hyväkuntoiset puskurit seuraavalle. Tosta on leikattu aukko, siellä väliähdytin tosiaan ollut. Ja sitten mulla tää kyseinen takapuskuri, lasikuitunen, niin tääkin olisi niinku ylimääräinen. Tässähän mulla on näitä ikkunakatkaisimia, mitkä tulee noihin paneeleihin, mitkä maalattiin. Niin seuraavaksi nää tosiaan kaikki paikolleen ja paneelit omille paikolleen tonne puolella. Mä tossa aikaisemmin sovittelin tämmöstä, elikkä ovipahvien nää verhoukset päivitin. Se tuli nyt tommosella kamokuosilla valkoista mukana. Mä ajattelin, että jossain vaiheessa kun tilanne sallii, niin mä hommaan tähän semmosen valkoisen ratin, mikä mulla on mielessä. Sais sitten mätsäämään vähän tohon. Musta se on kiva, että on vähän tommosta, vähän jotain erilaista. Siinä on niinku oikein puoleen ovipahvien verhoilut niinku päivitetty. Jos niitä verrataan tähän, niin on nämä vähän tylsät, niin musta se on kiva, että tuolla on vähän jotain mukana. Voitte toki heittää omaa mielipidettä tuonne kommenttikenttään, että miltä noi vaikuttaa. Eli siinä olisi nyt toi paneeli paikallaan. Yksi katkaisin on ylimääräisenä tossa ja oli jäänyt tuonne työhuoneeseen, niin käyn hakemassa sen. Kiitos. No niin, nyt on tää puuttuvakin paneeli tässä ja sinne vaan se. Noin, se meni siihen. On hyvä fiilis taas, kun on niinku yksi homma tehty, eli noin sisustopaneelit on saatu väriä paikalleen. Siinä on taas yksi homma pois alta. Seuraavaksi mulla olisi sitten tota johtosarjaa tuossa edessä. Sekin homma kun on tehty, niin ollaan jo aika iso askel kevättä kohden. Kävin tänään hommaamassa tämmösen jonkun ihme pumpun. Mä en vaan yksinkertaisesti löytänyt tämmöstä muovista haitariputkea mistään. Eli ajatus on tosiaan, että saisin suojattua sitä johtosarjaa vähän paremmin, saada ton sinne ympärille ja sitten totta kai teipata ympäriltä kiinni, niin kävin hommaamassa tämmösen jonkun pumpun. Ihan vaan tän haitariputken takia. Okei, tässä nyt näette mun niinku vision ja idean, eli nyt tää on niinku laitettu tuohon päällä. Ja tää on ajatus sitten teippaa käytännössä sähköteipillä kiinni tohon. Ja sen jälkeen kiinnitetään tonne ylös kiinnikkeillä ja viedään omaa paikkaa pitkin tonne. Mun pitää ostaa tätä lisää. Elikkäs nyt kun se on sähköteipillä vedetty, niin se on ihan musta sitten ja se saa tonne piiloutumaan. Joo, eli tuostahan tuo johtosarja nyt tulee ja se on kiinnitetty aika lailla tänne asti, mihin tuota putkea olikaan. Tossa aikaisemmin meni muovin sisällä kaikki johdot tästä ja sitten täältä reunasta, niin siellä ei ole nyt ollenkaan. Kiinnitän sen tuohon alareunaan, se tulee sieltä viidellä kiinnikkeellä, tää on nyt vaan väliaikaisesti tossa noin. Ja sit se vedetään tuolta ja täältä tulee sitten tänne sulakerasialle tuolta sivulta. Saa ne vähän sitkin johdot tuolta sitten piiloon. On juttu näistä tummennuksista, että nykyään menee päivä sakoilla sitten, jos pysäytetään. Katsastuksessa on marraskuussa tuli se uusi pykälä, että noista tulee sitten automaattisesti hylky. Mulla on 3 vitoset täällä ja nämä näyttää täällä sisällä aika tummalta, koska mulla sisusta kanssa aika lailla musta, niin se tekee tosta tummemman. Ja no, mulla on tuulilasissa kans 3-5. Mutta mä oon aikaisemminkin miettinyt, että toisaalta tänne eteen ei niinku tarvii mitään, koska sitten kaikki noin niinku penkit ja toi värimaailma tuolta sisältä näkyy paremmin ulos. Mutta toisaalta sitten on taas ollut kiva, että on oma semmonen yksityisyys niinku tuolla sisäpuolella. Ja tuli keskusteltua sitten tänään myös vähän tarkemmin noista kalvoista, tai niissä on vissiin aika tiukka linja tällä hetkellä. Tarkoitus on saada nää niinku kokonaan pois liikenteestä ja voin sanoa, että itse en niinku kauheasti haluaisi päiväsakoille mennä tummennusten takia, niin vois nytte riisua nämä. Toivottavasti ei jää kauhean pahat liimat tonne pintaan.
siitä lähti ensimmäinen. Olen kyllä tyytyväinen, että lähti näinkin helposti. Tässähän on tehtaan tämmöiset sävylosit kans entuudestaan ja siitä vielä tuulilasin tuo kalvo, josta nyt yhtenä kappaleena lähtis tosta fiksusti. Leimallahan tää nyt olisi viimeistään sitten tossa ennen kesäkautta tullut vastaan. Noin helposti se lähti. Noin. Oudoltahan se nyt vähän näyttää, kun ei ole koko tumma luukki täällä, mutta sit just tota niinku mä tarkoitan, että tulee niinku hyvin sitten esille noi sisuston värit tuolta. Mut tänään saa aika hyvin tota aikaiseksi, mä rupeen lopettelemaan tältä päivältä. Mä käyn hommaamassa joku päivä lisää tota haitariputkeja tohon, niin pääsen ton johtosarjahomman edistämään sitten loppuun asti. Ja sit käytännössä jääkin sitten toi alustan noin osat, eli ne pitää sitten vielä niinku puhaltaa ja pulverin maalata. Nyt olisi uusi päivä ja tänään lauantai ja mulla tänään vapaa päivä ja huominenkin vapaata. Menen tuossa nyt tallin puolelle. Käytiin tänään kaikki vähän kaupoilla tossa ja kävin sitten hakemassa lisää tätä putkea, niin pääsee sitten tuota johtosarjaa nyt jatkamaan. Se on kyllä mukava, kun on satanut pari päivää, niin hyvin sulaa sitten kaikki lumet ja katolta tulee kans aika äkkiä noin alas. Tossa eilen kun tallilla oli, niin tippui aika hyvin tuolta alas jo. Meillä tämä johtosarja oli tänne asti vedetty ja nyt mä vedin se tänne. Elikkä ei tuu mistään niinku korista kiinni, ei hankaa sitten. Ja täällä on tosiaan tämmöset niinku putkiklemmarit, mitkä on vedetty tonne palkkiin pultilla. Täällä oli sopivalla jaolla kierteet valmiina. Sain sitten tosi hyvin tohon sen niinku paikolleen. Ja tuosta se on vedetty sitten toistepäin, koska tää lähtee pienellä mutkalla tonne sisäänpäin, niin tästä se sitten ohjautuu vähän jo valmiiksi tonne sisälle. Sitten nää jää täältä niinku tää pätkä, mikä tulee sitten tänne sulakerasialle. Se on niinku tältä päivältä siinä. Illalla sitten lupasin, että Inkakaan pidetään pieni leffa-ilta, niin en tuu tallin puolelle sitten tänään yhtään enempää tekee. Huomenna päivällä sitten todennäköisesti. Mui. Benkulo yli huomen synttärit. Paljon sitä jäädä kahden päivän päästä? 6. Iso poika. Siitä heti aamusta asiakas tuli koeajamaan kyseistä Crownia ja se lähtikin sitten nytten matkaan. Ja onnittelut uudesta autosta ja kiitokset kaupoista. Heti perään lähti asiakkaalle tämmönen Nissan Fuga hybridi. Tähän tulee vielä WC:n alustasarja alle ja 20 talvivanteet ja 20 kesävanteet kyydissä. Luovutin tänään kans tämmösen 250 Mark X:n kakkoskopponen, todella siisti yksilö. Sori, otetaan tähän vielä tämmönen neljäskin, eli tämmönen 370 Nissan Fuga 3.7 litrasella V6 bensakoneella. Tää lähti nyt asiakkaan mukaan. Lunta ehtinyt kans tulla ihan mukavasti tässä ihan niinku tunnin aikana. Ja viides auto tästä nyt meni sitten kaupaksi ja asiakkaalle tarttui tommonen V8 Toyota Celsiori mukaan. Todella makeella värityksellä tommonen ruskea ja siitä lähtee uuden omistajan matkaan. Otin töistä ton savukoneen mukaan, lupasin Benkulle tänään illalla, pidetään pienet bileet. Broidilta kävi hakemassa pleikka nelosen, kun se kolmonen oikees kulannut, niin ostin Benkulle sit tohon semmosen Hello Neighbor pelin ja pääsee tätä pelaamaan. Se kattelee YouTubesta videoita, kun joku pelaa tätä peliä, niin mä ajattelin, että se varmaan tykkäisi tästä. Moi! Wow! Haluatko sun lahjan? Mm-hmm. Tiedätkö, mikä se on? Hello Neighbor. Mitä sä löysit? Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They
Tulin nyt tosiaan tallille eilen, en päässyt, kun oli tosiaan vieraita, kun juhlittiin Benku 6V-synttäreitä, koska tänään on maanantai työpäivä ja Benku oli tänään päiväkodissa. Aamu alkoi mukavasti, kun olin unohtanut laittaa herätyskellon, nukuttiin joku 40 minuuttia pommiin, siitä sitten tosi nopeasti ja saman tien lähdettiin jatkaa matkaa, eli mä heitin sitten päiväkotiin ja mä lähdin töihin. Töistä kun lähdin, niin mun piti hakea se pleikkapeli, sitten mä menin siitä suoraan tonne Broidin luokse hakea siltä se pleikka nelosen. Ja siitä lähdin sitten suoraan kotiin päin. Joo, mä oon täällä tallilla, justiinsa sovittelin tätä puskuria tähän. Mä sain tota johtosarjahommaa niinku aika hyvällä mallille. Eli mulla on melkein niinku tehty se kokonaan. Yritän saada tuosta yhden toisen harrastajan kautta sumarit sitten tähän eteen. Niin tota, jäädään sitä sitten oottelemaan. Mut joo, täällä on noin valojen niinku johdot. Täältä menee sitten tänne puolelle tuo johtosarja, se on täällä kiinni ja täältä tulee tuohon boksille tosiaan ja tuolta reunasta menee sitten tuonne alas, mistä se jatkuu siis tänne, mitä me ollaan täällä niinku tehty. Sori jos mä selitän tätä hullu pitkä kaavan kautta, mutta täällä on sitten kans nää valojen tota johdat. Muuten nää jää kaikki tänne jemmaa ja tää on vilkulle tuleva ja siinähän se niinku kokonaisuudessaan on. Jäädytin nesteen ylivuotosäiliö tosiaan joskus tuolta alkuperäiseltä pois. Hommasin ton, mikä oli täällä silloin paikallaan, mutta se ei jotenkin niin sopinut tohon, niin siirsin sen tänne sitten, kun täältä lähti ilmastointi kenno pois ja tuli hyvin tilaa, niin se säiliö on jemmattu siihen. Siitä se konehuone tulee sitten kliinimmäksi. Paljon on vielä tehtävää, mutta pikkuhiljaa askel kerrallaan. Mä oon aikaisemmin sanonut, että kun yhden homma saa tehty, on heti parempi fiilis, koska se on yksi homma vähemmän. Sitten olisi niinku tuo alusta homma vielä. Sen kun saa maaliin asti, niin sitten on kyllä hyvä mieli. Tästä on niinku kelka sinne paikalle ja kaikki nuo tukivarren osat ja jarrut nippuun, niin tota, sitten mä saan tän moottoripukin veke lokarit paikalleen ja sitten tota, puskurin ajovalat ja näin edespäin, niin tota, siitä rupeaa sitten olekin nipussa. Sitten ihan niinku perushuoltohommat jää viimeiseksi. Se onkin niinku ajokausi pikkuhiljaa edessä. Kuten tuosta otsikosta voi päätellä, niin mä ajattelin kertoa teille mun viime vuoden YouTube-tulot ja käydä vähän tilastoja läpi. Mä oon joskus aikaisemmin tehnyt 2021 vuodelta, voitte käydä katsomassa senkin, jos kiinnostaa nähdä vähän vertailuun, mitä se on niin kuin 2022 vuoteen nähden. Siinä on myös semmonen hyvä vertailukuva, jossa muita niin kuin tubettajia tai miettii sitä, että haluaa niin kuin tehdä YouTubea, niin saa siitä vähän jotain mielikuvaa, vertailukuvaa siihen omaa tekemiseen. Mä nappaan ton läppäri tosta, niin lähdetään katsoa vähän tilastoja. No niin, nyt lähdetään vähän katsomaan tästä yhdessä 2022 vuoden tilastoja. Elikkä viime vuoden setti olisi tässä niinku. Ja heti alkuun kaikki on varmasti kiinnostaa, että kuinka paljon mä tienasin YouTuben kautta viime vuonna. Elikkä tossa näkyy nyt heti, että 5 060 € 33 senttiä on kaiken kaikkiaan, mitä YouTube kautta on tullut niin kuin mainostuloja. Tilaajia teitä on ollut viime vuonna 1800. Tää on nyt ollut vähän hiljaisempaa tää mun kanava kasvu, mutta eiköhän se siitä. Katselukertoi on ollut 1,1 miljoonaa. Eli tässä on niinku 1,118,846 kertaa on mun videoita katsottu. 2021 tämä lukema taisi olla 1,600,000, niin siinä on tota 33% vähemmän tota näyttökertoja, mitä on ollut silloin 2021. Ja katseluaika on ollut 36% vähemmän, mitä 2021. Viime vuosi on käytännössä niinku heikompi, mitä 2021 on ollut. Mutta tässä näette nyt sitä niinku kokonaisuutta, mitä tässä on ollut, ja suosituimmat niinku sisällöt, mitä mulla on ollut viime vuonna, on toi, kun yllätin Inkan tuolla Bemarilla. Sitten on Brevis niinku ylimaalattu. Tässä on ollut niinku 37 000 näyttökertaa tuossa parhaimmassa videossa viime vuonna. Ja sitten tästä niinku näkee näitä lukemia vähän. Ja 2022, eli viime vuonna, kun alkuvuodesta tullut toi, että paljon tienasin YouTubella, niin tää on niinku kolmanneksi eniten katsottu video. Katsotaan toi sisältö tuosta. Elikäs impressiot 8,9 miljoonaa. Tää tarkoittaa nyt, että kuinka paljon niitä videoita on ehdotettu. Käytännössä toisten videoiden. Jos sä katot videoita, niin siellä sivupalkessa on esimerkiksi ehdotuksia. Ja impressioiden klikkausprosentti on ollut 7,3.
Tää on taas niinku paljon parempi, mitä viime vuonna oli. Jos mä en nyt väärin muista, olisiko se ollut 6,5%. Eli nyt se on ollut niinku jonkun verran mielenkiintoisempaa klikata sieltä sivulta mun video auki. Ja keskimääräinen kesto on 5,52 ollut sitten videoilla. Katselukerrat on tosiaan se 1,1 miljoonaa ja sitten mennään tuohon yleisöön. Ja mä teen tästä tämmösen ihan lyhyen peruskatsauksen, että mitä tää niinku pääpiirteittäin on. Täällä on nyt tää 5000 euroa viime vuonna tullut tuota rahaa. Tosta totta kai menee sitten verot vielä, niin siitä jää käteen sitten mitä jää. Että tota, loppupeleissä aika pieni summa on siihen nähden, miten paljon niin kuin oikeasti joutuu näkemään vaivaa ja duunia näiden videoiden tekemiseen. Käytännössä 52 video vuoteen tulee tehty, niin kyllä siinä niin kuin monet tota, iltaunet menee, että saa videoita parsittua kasaan ja tota, niitä videoita sitten napattua päivän mittaan, mutta se on vähän niin kuin tullut rutiiniksi ja tavaksi vaan tehdä niitä. Toivottavasti jatkossakin sisältö on mielenkiintoista, että jengi jaksaa katsoa, ja jos sulla on totta kai jotain niin kuin kommentoitavaa, että minkä tyylisistä videosta oot tykännyt enemmän, eniten, niin tota, laita vaan kommenttia tulemaan, niin sitten mä osaan vähän katsoa ja lukea sieltä, että mikä niin kuin iskee parhaiten. Mä en tiedä millä kaavalla nämä yleensä lasketaan, mutta siis tässä on niin kuin mainostajat maksaa niinku 1000 näyttökerran suhteen sitten, tai näkyvää mainosta kohden niinku 7,5 euroa 1000 näyttökertaa kohden. Eli silläkin on vissiin merkitystä aika paljon, että niitä mainoksia jotkut katsoo ja no, tiedän, että valtaosa ei kyllä jaksa katsoa niitä mainoksia. Se on ihan ymmärrettävää kyllä. Ja täältä nyt näkee, no nämä on viimeiset 6 kuukautta. Tässä nyt toi tammikuu, mikä on meneillään, että se on 145 euroa. Ja joulukuu 463, marraskuu 445, sitten lokakuu 390, syyskuu 442 ja elokuu 462. Että aika paljon siinä 400 pintaan on noin nyt liikkunut viime vuonna. Tuottoisin sisältö on toi R34 Nissan Skyline tuolta Japanista, kun oli muutama vertailukohde tosiaan sieltä tota Japanin päästä, niin 137 euroa niin kuin siltä videolta sitten tienannut. Täällä oli niin kuin toi ikä ja sukupuoli, niin naisia yllättäen 2% vaan teistä katsojista ja miehiä 98%. Ikäluokitukset täällä tosiaan, no se tuli viimeksi selväksi, että monet saattaa laittaa niiden iäksen 18 vuotta, niin täällä on sitten isommiltaan jengiä, vaikka on siis alle 18, koska YouTube rajoittaa tiettyjä videoita tietyn ikäisiltä sitten, jos on niinku alaikäinen. Mutta tosta näkee vähän, että minkä ikäistä porukkaa sitten on. Niin sen enempää nyt tähän niinku syvemmin lähetä. Varmaan se, mikä kiinnostaa, niin tossa oli noin niinku pääpiirteittäin tosiaan noin tarkemmat speksit ton mun kanavan suhteen. Toivottavasti avasi jollekin jotain näkökulmaa, minkälaista tää on ja mitä noin lukemat on ja näin edespäin. Et tota, mulla tilaajia on 27,631, niin tota, siitä sitten näkee vähän, että minkälainen se kokonaisuus on niin kuin tolla tilaajamäärällä ja näillä katselukerroilla ja näin edespäin, niin tota, joo. Nyt mulla ei täällä tallin puolella tällä hetkellä enempää tekemistä ole, että mä menen sisälle kanssa ja sitten nukkumaan ja huomenna taas uusi työpäivä.